tänne asti näkee, että siellä tuolla, missä meillä on se kalastuspaikka, niin siellä rumpu pyörii, niin se välähtää aina välillä, kun katsoo tuon. No mä oon aloittanut aivan pienestä sen, että mä oon isän mukana kulkenut ja sitten muiden mukana, että mä oon vähän yli 10-vuotiaasta kalastanut kuitenkin, mutta sivutoimisena ja täysin ammatikseen pelkästään niin sen 15 vuotta. Että olin kuljetusalalla ja selkä meni ja ammattikorkea koulussa olin uudelleen koulutettavana, mutta sitten päättyin kuitenkin, että kalastajaksi, että saa tehdä ainakin sitä, mitä on halunnut pitkään. Ja tässä nyt pysyy selkä kunnossa ja mies kunnossa aika hyvin. Koitan vähän valmistella valmiiksi kaikki. Onhan tässä vapaus, että voi päättää milloin lähtee, miten tekee, millä kalastaa, melkein näiden lakipykälien mukaan. Ja se vapaus. Sääolosuhteiden mukaan täytyy elää ja sitten jos on perheellinen, niin tässä täytyy panostaa niin paljon, että sitä vapaa-aikaa ei jää. Niin tässä tulee työtunteja tosi paljon, jos meinaa kalastaa ainakin tiettynä aikana. Että kevät tullut, niin tulee nuo lokit ottaa, niille on buffetti tässä sittenkö. Tuolla on. Arvostus on lisääntynyt paljon, että jos ajatellaan 20 vuotta sitten, niin sitähän sanottiin, että kaikki kalastajat on juoppoja ja siihen pystyy kuka vaan alkamaan, mutta nykyään se on aika arvostettua, että ei sinne noin vaan lähde. Aika paljon on insinöörejä, jotka kalastaa nyt, että koulutettuja ja ovat vaihtaneet alaa ja alkaneet kalastajaksi, että se on sillä tavalla muuttunut. Tällä hetkellä on Ukraina sota ja huoltovarmuus, että kalaa olisi saatavana, niin se on semmoinen yksi, mikä on iso tekijä. Jos sota tulee tänne, niin mistä ihmiset saa ruokaa? Silloin tarvitaan kalastajia. Nyt tämä on semmoista oottelua vaan, kun tässä ei muuta kuin pikkuhiljaa tuo. Tosiaan, kun jos aloittaa kalastuksen, niin ei saa kiintiöitä helpolla. Jos ajatellaan, kohta pitäisi alkaa kalastaa. Lohikiintiöt ei ole tullut vielä, ei ole varmuutta paljonko niitä tulee ja tuleeko miten. Että se on yksi semmoinen iso ongelma. Silakkakiintiöt tulee heti vuoden alussa voimaan, kun siellä kalastetaan eteläsää silakkaa. Mutta lohikiintiöiden osalta ihan kukaan tiedä, kuinka paljon pyydyksiä laittaa. Jos niitä alkaa hankkimaan, niin jos ei olekaan kiintiöitä, niin sittenhän ne on turkahaa hankittu. Kokonaan jäätä. Kuitenkin tähän on tullut tähän avannon reunalle niin vähän lisää. Eli tähän tuo olisi. 60 senttiä tällä kohtaa. Jatka! Hyljien ongelma on se pahin mikä on. Eli täällä Perämerellä on semmoinen, no joo, olisikohan yli 20 000 norppaa. Ja mitähän niitä harmaa hylkeitä, varmaan se 10 000 täälläkin. Niin ne syö kaikki kalat sitten verkoista ja rikkoste pyydyksi. Tuommoinen push-up, mikä on hyle suojattu, niin se maksaa yksi rysää jo 16 000. Elikkä siinä on, eikä se ole kuin yksi pyydys vasta. Kalastajien ammatti on todella tärkeä, mutta se on myös raskas ja vaativa työ. Ja se ei välttämättä nuoria houkuttele. Toisaalta sitten taas
kuluttajat liikaakin äänestää ruokakaupassa lompakollaan. Viljelty ulkomailta tuotu lohi esimerkiksi on halvempaa kuin kotimaasta kalastettu kala. Ja valitettavasti sen takia kysyntää kotimaiselle kalalle ei ole niin paljon kuin olisi hyvä olla, koska kotimainen kala olisi kuitenkin paitsi vesistöjen hoidon kannalta hyvä, niin myös olisi tärkeää tukea tällaista suomalaisen ruokahuollon ja huoltovarmuuden kannalta tärkeää ammattikuntaa. Mä oon ammattikouluaikana ja ollut kioskinpitäjänä siellä asuntolan kioskissa jonkun aikaa. Ja sitten olen ollut kaupassa Kuivaniemessä töissä jonkun aikaa. Mutta sitten olen tavallaan kasvattanut lapset ja siinä sivussa tehnyt sitten ompeluhommia. Silloin kun lapset oli pieniä, niin iltaisella. Ja sitten on ollut 4H-neuvojana liki 10 vuotta. Kyllähän tämä vanhusvoittoinen kylä on, että eläkeläisiä suuri osa, että muutama lapsiperhe. Ja sitten kesäthän on sillä, että on mökkiläisiä paljon. Ja sitten tässä kulkee niin kuin kesällä normipyörällä kulkijoita ja sitten moottoripyöräläisiä. Ja mielellään kulkevat tämän kautta, että on erilaiset maisemat kuin nelostietä aijaa. Kaikki on lähinnä semmoista yhtä perhettä. Että niin. Kyllä täällä niin kuin sillain vanha kyläyhteisö vielä on voimassa, että aina autetaan toisia. Että, ja huomioidaan, että jos naapuri ei ole vähän aikaa liikkunut, niin ollaan heti sitten yhteydessä, että miksi ei ole näkynyt. Kyllä sen huomaa, että on niillä kuitenkin se tarve saa hajutella. Ei niillä ole koskaan kiirettä pois aina. Jos ei ole väkiä, niin sitä jutellaan. Mä oon syntynyt täällä ja kasvanut ja sitten on ollut 30 vuotta maalla ja nyt on sitten toista 10 vuotta ollut taas täällä paikkakunnalla takaisin. 1968 on rakennettu tämä ja sen jälkeen se on sitten ollut kauppakäytössä ja sitten jossain vaiheessa on tullut se baari sitten mukaan. Tyhjillä oli 3 vuotta ja sitten vuosi mulla meni tavallaan melkein sitten remonttia tehdessä. Pankit ei ollut sitä mieltä, että tänne kannattaa laittaa. Niin se on tehty niin pienellä rahalla, kun on suinkin pystytty tekemään. Semmoinen 4 vuotta oli niin kuin ilman kauppaa kyllä. Ja sitten mulla itsellä oli niin kuin osa-aikainen työ vai mitä mä tein. Oli pidemmän aikaa ollut, niin sitten tuli päätös, että niin jos mä yrittäisin tässä kauppiaana sitten siihen asti, että pääsin eläkkeelle. Kyllä ne oli kyläläiset ihan hyvillä ja mökkiläiset oli hyvillä, että tänne saatiin niin kuin kauppa takaisin. Meillä on kuitenkin sitten seuraavaan postiin 50 kilometriä yhteisuunta. Eli 100 kilometriä tulee, jos lähtee hakemaan pakettia. Ruoka ja juomathan ne on niin kuin se suurin myyntiartikkeli. Että sitten on kirppistuotteita, kirjoja jonkun verran ja sitten jonkun verran teen niin kuin ompelupalvelua. Sitten niin kuin tuossa aina ohessa, että lähinnä korjauspalvelua. Leivonnaisia tein itse jonkun verran, että sen mitä aina ehtii. Että osa on pullat tulee sillain puolivalmiina, että ne joko sulatetaan tai sitten sulatetaan ja paistetaan vaihtelevasti aina. Se kannattavuus on kuitenkin nippanappa, että kyllä se yhden ihmisen toimintana kannattaa, jos jaksaa pitää sillä lailla.
ei sitä ainakaan nujen ketjujen ja valtion taholta kauheasti sitä arvostusta. Tietenkin nyt on tullut vähän enempi, koska on sitä avustusta ruvettu myöntämään. Vähittäiskaupan alalla on hyvin vaikea pärjätä, jos pyörittää hyvin pientä kauppaa, vaikkapa pientä kyläkauppaa. Marketit pystyy kilpailemaan hinnalla ja laajalla valikoimalla, mihin taas pienet kyläkaupat ei pysty vastaamaan. Ja nykyään, varsinkin maaseudulla, kun ihmiset on riippuvaisia yksityisautoilusta ja tyypillisesti samassa kotitaloudessa on kaksi tai ehkä useampiakin autoja, niin sitten on monesti helpompaakin lähteä isommille ostoksille taajamaan kuin se, että tuettaisiin sitten paikallista pientä kyläkauppiasta. Ketjuthan ne valtaa tämän Suomen maan. Ja niihin ei pääse tämmöiset pienet kylät niin kuin mukaan niihin ketjujen tarjouksiin. Minun tulevaisuus on aika lyhyt. Että minä nyt lähinnä olen aikonut pitää vuoden ja sitten siihen yritetään nyt hakea sitten jatkajaa, että mä olen itse jäämässä osa-aikaiselle eläkkeelle. Ja kuitenkin nyt tämän 5 vuoden aikana, mitä tässä itse olen pitänyt, niin kyllä tässä yksi ihminen elää. Että kun jaksaa vain olla niin kuin ahkera ja aktiivinen että ja tehdä mahdollisimman paljon itse. Että ei osta kaikkia valmiin. No joo, jos ottaa esimerkiksi lohenpyynnin. Se, että meidän pitää, täytyy olla niitä kiintiöitä. Täytyy merkata jokainen lohi tuolla merellä. Täytyy ilmoittaa, ennen kuin tulee satamaan, niin pitää olla ilmoitus tehtynä. 1,5 tuntia aikaisemmin, kun saapuu satamaan ja sitten pitää olla sovittuna aikana, ei kestä tuntia myöhästyä siitä. Eli se on, ja sitten jokaista pitää tehdä ilmoitukset ja kaikki. Ne on niin kuin se iso ongelma. Ei ole norsia tälläkään. No joo, mulla nyt on sillä lailla, että mä oon saanut toimiin toi, että minä tuun toimeen hyvin ja on välillä ollut suhteen hyviäkin palkkoja, mutta se, että aloittavilla on tosi ongelma, kun on isot satsaukset, että tarvii niin paljon rahaa siihen, niin siinä menee useampi vuosi ennen kuin alkaa sitten saamaan. Ja ennen oli vielä semmoinen ongelma, että nuo kalanvälitysliikkeet maksoi, niillä saattoi olla 1,5 vuoden päästä vasta maksukin. Nykyään onneksi on sillain aika paljon, että se tulee heti ne rahat, että se on sillain kuitenkin, mutta se on ongelma. Hyvin tässä pärjää, jos oikein osaa vaan toimia ja saa kalastuksen onnistumaan. Ja ei siinä töitä paljon niin sillä. Tällä hetkelläkin ollaan saatu sillä, että noita vähempiarvoisia kaloja aletaan pyytää täälläkin. Ja tällä hetkellä menee norssia eli kuoretta niin Latviaan asti. Eli se mahdollistaa sen ympärivuotisen kalastuksen paljon paremmin, kun on enemmän niitä kalalajeja, mitä pyytää. Eikä se keskity niin tiettyyn kalaan. Miltä meillä näin? Huonolta. Ei mitään. Oli 100 kiloa kaloja. Joo. Niin kuin osas odottaa. Asiakkaita on paljon enemmän yksityisiä asiakkaita, että se on niin kuin lisääntynyt valtavasti, että siellä on potentiaalia, kun osaa vaan hyödyntää sen. Että sillä puolella olisi kalastajille tilaa täällä aivan huomattavasti. Jos mä en postausta tee Facebookissa, niin ei täällä käy ketään asiakkaita. Että mulla on se kohta 2000 seuraajaa kuitenkin, niin se on valtava etu. Ja sitten mun ei tarvitse se tietty aika olla täällä myymässä. Ennen oli sillä, että jos sitä, niin ei ne väki tiennyt ja täällä oltiin päivätolokulla myymässä, jos ei saanut muualle menemään kallaa.
Mutta nyt ei pysty tekemään, laittamaan kylttejä eikä ilmoitusta oikein, kun menee heti ne kalat kaikki. Maivat tahtoo mennä tällä hetkellä kaikki täältä vähittäismyyntinä rannasta. Se on lisääntynyt menekki tällä hetkellä, vaikka näytti, että se vähenee kovasti kalan menekki, mutta nyt se on hyvällä mallilla tällä hetkellä. Täällähän on ollut valtavasti niitä nuottajia niin kuin kellossa tällä alueella. Ne on kulkeneet täältä järvillä ja ne on välillä kulkeneet Kemiä myöten nuottaamassa. Mutta se kala väheni sitten ja täälläkään ei ole yksi porukka oikeastaan ollut, joka on nuotannut. Lujaa usko, että on, että lähtee nousuun ja itse on paljon ollut niin kuin noissa tekemisissä kaikissa kalastukseen liittyvässä toiminnassa. Että mun mukaan saa tulla kuka vaan ja mä oon näyttänyt nuottausta kaikkia kalastusta, että siinä näkee sen ja sitten kaikkia muita kalastajia haastattelemalla niin tietää ne pyyntipaikat paremmin ja ne neuvoo sitten, niin se on niin kuin se paras oppi.